Tämä on elokuva, joka kertoo hyvin monesta asiasta. Tässä on paljon sivujuonteita, kuten vaikkapa pieni feminismin häivähdys, eikä ehkä niin pienikään. Mutta elokuva kertoo rakkaudesta ja hyväksytyksi tulemisen kokemuksesta resilienssin lähteenä. Elokuvassa pääosa näyttelee Amade Jansson, joka on erinomainen, ihana ruotsalainen näyttelijä. Tämähän näyttelee siis Maijaa ja sitten Jannea näyttelee Linus Struesson. Mä toivoisin, että ihmiset löytäisivät tämän elokuvan ja menisivät katsomaan sitä ja saisivat sieltä sen kokemuksen, mikä olisi kauhean arvokas. Minkä ehkä se syvin sisältö voisi olla se, että minä kelpaan, minä riitän, minä pystyn.